Tervetuloa taas tänne Leffahullu podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa on uusin Alien-leffa, Alien Romulus, ja mukaan mietteitään kertomaan meikäläinen pyysi Leffaholisti J-kanavalta tutun Jyrin. Morjes Jyri. Morjens ja kiva vihdoinkin päästä mukaan tänne. Ja me ollaan pitkän aikaa tätä yritetty, mutta nyt se vihdoinkin onnistui sitten. Kyllä, pahasti on kaatunut yritykset aikaisemmin ja vähän unohtunutkin, ja nyt tuli sitten mieleen, että no nyt on pakko koittaa Jyriä saada johonkin mukaan, ja miettisin jaksoidea, ja sitten mulla välähti yhtäkkiä, että hei, muistan, että Jyri on kova Alien-fani, joten mikä se on parempi leffa kuin uusi Alien Romulus? Kyllä. Kerros ihan ensimmäisenä niin vähän sun Alien-leffa-historiaa, kun sä ilmeisesti jonkun verran ainakin pidät Alien-leffoista, vai mitä? Kyllä, no ensimmäinen Alien, se on se meikäläisen suosikkielokuva ylipäätänsä kaikista elokuvista. Ja jos mennään ajassa taaksepäin, niin Kolone oli varmaan se, mikä minä näin joskus silloin 93-94 VHSltä, ja nelonen taisi olla toinen sitten, ja myös tuntuu, että minä olen ollut päälle parikymppinen, kun minä olen katsonut vasta ensimmäisen ja Aliensi sitten, ja meillä oli kuitenkin molemmat siellä VHS:llä nauhoitettuna, kopioituna jostain kiskalta, mutta ne ei silloin pienempänä, nuorempana vielä lähtenyt kiinnostus siihen sitten. Ja minä en sitten ole ihan varma, että milloin se alkoi oikeasti, mutta kuitenkin 30 puolella kun oli, niin sitten nousi sellainen kiinnostus. Ja varsinkin sitten kun Prometheus ilmestyi, ja se oli ensimmäinen 3D-elokuva, mikä minä näin, niin se jotenkin nostatti sitten sitä, että palasin takaisin katsomaan noita aiempia, ja ai että loistavia. Kyllä, Ja kyllä. Noista kolosesta ja nelosesta, niin sillä nelosella on tavallaan isompi paikka myös sydämessä, koska se on paljon skifimpää mitä Kolonen. Kolonen on enemmänkin sellainen kauhuelokuva, vähän enemmän kauhua, ja siinä keskitytään sinne vankilaan, siitä puuttuu jotain sellaista tiettyä, ja sitten se näyttää aika huonolta. Niin xenomorfit, kun ne oli tehty sillä tietyllä tekniikalla, niin ne ei toimi minun mielestä yhtään. Täsmälleen. Hienoa. Kerrankin on joku, joka on samoin linjoilla mun kanssa. Kyllä, juuri näin. Joo, niin aika pitkälle siinä on pohjaa. No niin. Mä en kyllä omastani kanssa muista hirveän tarkkaan. Joskus teini-iässä tai hiukan ennen 20 mä oon nähnyt varmaan. Mä luulen, että silloin nämä kaikki ekat 4 tuli katsottu. Ja en mä hirveän paljon palannut niiden pariin. Ekaa mä oon nähnyt useimmiten, mutta sitten yleensä aina kun on meinannut katsoa kaikki, niin se on jäänyt se eka. Se eka on ehdottomasti mun suosikki, ja sitä on jotenkin ollut se, että en mä halua katsoa. En tiedä miksen tokaa, koska mun mielestä toka on myös lähes yhtä hyvä, mutta se menee ehkä enemmän se kauhu just siihen actioniin, ja sen takia mä tykkään enemmän siitä ekan hiipivästä kauhusta niin kuin enemmän, ja sitä mä oon sen takia vähän eniten nähnytkin. Ja viimeksi mä katsoin oliko se vuosi sitten, kun mä tein jaksoa näistä ekasta 4, ja sitten katsoin nämä superloistavat Alien versus Predatorit siihen perään silloin, ja niistä vähän, ja nyt sitten mä katsoin Prometheuksen ja Covenantin uudestaan tässä just, ja Covenantinhan mä tosiaan oon nähnyt vaan leffateatterissa, että nyt mä sitten palasin sen pari vasta toistamiseen, se ei jättänyt hyviä muistikuvia, mutta sanotaan, että mä tykkäsin siitä enemmän tällä kertaa, vaikka se ei ihan silti nouse niin kuin sieltä elokuvasarjan viimeiseltä paikalta ylemmäs kyllä. Minun on pakko myöntää, että minä olen katsonut ainakin 5 kertaa Prometheuksen ja Covenantin, että
No niin, siis Prometheuksen mäkin olen nähnyt lähemmäs 10 kertaa varmaan, koska mä kävin silloin leffas katsoa, ja mä kattelin useamman kaverinkaakin sitä silloin vielä kotosalla erikseen, en muista kuinka monet kerrat on nähnyt, mutta sit se Covenantti, se on vasta niin kuin pari kertaa, että se jotenkin ei ihan niin lähtenyt silloin. Mutta nyt tuli sitten vihdoin uusi Alien-leffa, tämä Alien Romulus. 7 vuotta on mennyt siitä Covenantista. Ridley Scotti, tämä esiosa leffasarja, oliko niitä kuinka monta sitten tarkoitus alun perin tulla, 4-5 taidettiin puhua jopa, ja sitten se jäi siihen Covenanttiin, koska se ei menestynyt kauhean hyvin, ja sitten hetken päästä Disney ostikin Foxin, ja sitten ne sai itselleen tämänkin franchisein. Tässä on yllättävän monta tullut, kun Predatori sai jatkoa, ja Apinoinen planeettakin tuli tänä vuonna jo uutta, ja nyt sitten Alienia ja Alien TV-sarjaakin on tulossa, niin kyllä Disney hyödyntää näitä pikkuhiljaa näköjään vähän kaikki näitä, mitä ne on saanut. Ja nyt sitten tosiaan tuli tämä Romulus, ja ohjaajaksi tuli Fede Alvarez. Miten tuttu Alvarez sulle ohjaajana on aiemmin? No Fede on Evil Deadin remakeista, on se vielä jossain täällä näin, niin remakeista ja sitten Don't Breatheista, että sen ensimmäinen, kuinka monta se on tehnyt? Onko se sitä ne tehnyt useamman vai yhden? Ei se hirveän montaa muistaakseni ole tehnyt, että Evil Dead taisi olla sen isoimpia niitä, että se olisi pari jotain pienempää ehkä, mitä tuli. Joo, no en tiedä muita kuin nämä Evil Dead ja sitten tuo Don't Breathe ja sitten tämä Romulus. Joo. Et meikäläiselläkin on, mä tiedän Evil Deadin, mä en ole tänä päivänäkään nähnyt sitä Evil Dead-leffaa, mutta sitten toi Don't Breathin on nähnyt, mä tykkäsin siitä tosi paljon, se on mun mielestä hyvä leffa. Sitten sehän sai myös jatkoa ilman Alvarezin ohjausta, se on aika hirveä leffa, en tykännyt ollenkaan. Ja olikohan hänellä sitten vielä jotain sellaista, mitä hän oli. Hän ohjasi sen The Girl in the Spiderweb elokuvan, eli tämä Stieg Larssonin Millennium-trilogian sen uuden jenkkiversion toimii nimellä Se, mikä ei tapa suomeksi, eli tämä Lisbeth Salander, Michael Blomqvist-tarinat. Sitten tuli 2018 se uusi leffa, Claire Foy pääosassa. Okei, mie en ole kattonut. Joo, mä katoin ihan, no joo, se on vähän semmoista. Mutta sitten Alvarezillahan on myös tuolta käsikirjoituspuolella, hän on ollut kirjoittamassa muun muassa sitä uusin Texas Chainsaw Massacre-leffaa, mikä tuli Netflixiin tuossa pari vuotta takapakkiin. Ja no sekin oli vähän millainen oli. Mutta ohjaajalla oli selkeästi jonkunlaista kauhuleffa-kokemusta ja Alien Romuluksesta, kun tuli traileriin, niin siinäkin antoi selvästi vähän viitteitä, että nyt mennään sinne alkuperäisen ensimmäisen Alien-leffan tunnelmiin ja sitten vähän ehkä Aliens-fiboja myös siinä mukana. Ja puhutaan nyt ensimmäisenä hiukan ennen ilman isompia spoilereita, että mitä mieltä sä, Jyri, olit nyt tästä Alien Romulus-leffasta sitten? Minulla oli isot odotukset, suhteellisen isot odotukset, ja se lunastettiin aika isolla prosenttimäärällä. Että minä tykkäsin tästä näin. Minä todellakin tykkäsin tästä näin. Eli oli Alien-fanille niin kuin nannaa, jos näin sanotaan. Kyllä, tämä oli nannaa kyllä. Erittäin mahtavaa, nannaa. Mahtavaa. Mä tykkäsin kans, mutta en ihan ehkä niin paljon kuin mä olisin halunnut. Sanotaan, että
siinä on monta hyvää asiaa, mistä mä tykkään, ja sitten vähän semmoisia, mitkä on siinä, että oliko se hyvä vai eikö se ollut hyvä. Mutta puhutaan ehkä spoilereiden kerran tästä asiasta, koska se on vähän semmoista, että sitä ei parane lähteä ilman yrittää selittää. Mutta tässä on selvästi paljon sitä alkuperäisen leffan tunnelmaa, sitä synkkyyttä, ja siis mä tykkäsin paljon siitä, että nämä näyttelijät on itselle lähes kaikki tuntemattomia. En mä muista ketään näistä päänäyttelijöistä aikaisemmin. Ehkä isoin nimi näistä nyt monelle on varmaan tämä Cailee Spaeny, joka nyt oli tänä vuonna tuossa Civil War-leffassa sekä sitten näytteli tätä Priscilla-leffan nimikkorooliin, mutta mulla on molemmat näkemät, joten en osaa sanoa oikein juuta enkä jaata. Sen lisäksi hänellä on roolisuorituksia vähän siellä ja täällä, mutta ei mun äkkiseltään tuu mistään näistä häntä mieleen, vaikka tässä on leffoja, mitä mä oon nähnyt, niin kuin esimerkiksi Pacific Rim Uprising tai Bad Times at El Royale tai Wise. Ne on leffoja, mitä mä oon nähnyt, mutta en mä häntä nyt ainakaan heti niistä osaa sanoa. Et melko tuntemattomia näyttelyjä itselleni, ja mun mielestä toi hyvä semmoisen lisän tähän sellainen, että miten mä sanoisin, voisi tapahtua oikeasti tarina. Kaikki ei ole se Arnold Schwarzenegger, joka siellä menee, ja sitten sä oot sellainen, tämä leffa, aivan. Kyllä. Joo, minulle kanssa aika tuore tapausta Kailee, mutta minä olen Civil Warin nähnyt, ja se veti siinä hyvin, ja sitten ton Devs TV-sarja, oliko se 8-osainen, ja tämä on Garlandin, Alex Garlandin ohjaama ja käsikirjoittama sarja, niin ihan pirun hyvä sarja. Et jos et ole nähnyt, niin kato ihmeessä, löytyy Disney Plusalta. Okei, täytyy pistää ylös. En ole nähnyt kyllä. Et siinä se teki kanssa kyllä oikein hyvän roolin. Joo. Mitäs muuta mä sitten sanoisin? Puhutaan hiukan näyttelijöistä, vaikka se on ihan hyvä tuolla, niin ei tarvitse välttämättä spoilereilla mennä läpi. Mä sanoisin, että Cailee Spaeny siis vetää tämän roolinsa hyvin, mutta ehkä se jää hiukan pintapuoliseksi hahmoksi, niin kuin vähän kaikki muutkin tässä leffassa. Vähän enemmän olisi saanut olla sitä taustaa, vähän sitä hahmon kehitystä. Mä sanon, että just tässä Cailee Spaenyn Rain-hahmossa sekä sitten tässä Androidi Andy-hahmossa, niissä oli ehkä eniten. Kaikki muut jää aika sellaiseksi, että niin vähän vaan kerrotaan, että ne on tämmöisiä tyyppejä, ja sitten ne on vähän ne on niitä taustahahmoja, mikä on toisaalta niin monessa muussakin Alien-leffassa ehkä, että siinä on se yksi päähahmo, ja ne kaikki muut jää ehkä inasen taustalla. Niin tässä käy vähän samalla tavalla. Ja mä tykkäsin eniten ehkä tästä Andy Androidista. Se oli semmoinen hyvä pikkusen reistaileva, semmoinen ihana sympaattinen, heitti tosi huonoja puujalkavitsejä, millä kaikilla meni hermot, mutta hän itse oli tyytyväinen niihin, ja se oli semmoinen hauska pikku lisä siihen. Tiedä, mistäkään tämmöinen ideakin on lähtenyt, tehdä Androidi keittämään huonoa puujalkavitsejä. Se oli ihan mielenkiintoinen juttu tosiaan, niin tehdä sellainen, kun Androidit normaalisti näissä on sellaisia kylmiä ja tunteettomia, ja sitten kun se onkin viallinen ja sieltä puuttuu sieltä ohjelmistosta jotain, niin se on paljon ihmismäisempi sitten. Mm. Se oli hyvin tehty se kontrasti siinä niin sitten, että kun sit tapahtuu siellä, saa vähän päivitystä, ja tosi hyvin vetää kyllä tämä näyttelijä sen, tämä David Johnson. Että. Joo, ehdottomasti. Ja tosiaan niin kuin sanoit, niin nämä kaksi, Rain ja Andy, on niin kuin, mitkä jää mieleen tässä elokuvassa, ja sitten se yksi hahmo sieltä, mitä nyt ei mainita vielä.
Yksi hahmo, mitä ei mainita, joo. Kyllä, näinkin voisi sanoa, jäi hyvin mieleen kyllä tietystä syistä. Tota, ja sitten kun tässä oli ne kaikki niin kuin, ne muut hahmot, oli tämä Tyler Kay, Björn ja Navarro, niin ne kaikki oli vähän sellaisia, että sä luet ne nimet, en mä muista jälkikäteen kunnolla, että ketä näistä oli niin kuin ketäkin. Siinä oli tämmöiset niin kuin kaveri, no okei, se Björn taisi olla se ärsyttävä, joka vihasi androideja, ja niin kuin se jäi mieleen siinä mielessä, mutta sitten niin loput jäi vähän niin kuin hetkonen, miten tämä nyt menikään näiden kanssa, mutta Tyler ja Kay oli sisaruksia, joten ne ehkä jäi jollain, mutta ne jää niin taustalle oikeastaan niiden hahmon kehitykset tässä leffassa kyllä, että pientä miinusta niin kuin hahmoista. Muuten varsin toimivia, ja tästä Cailee Speenistä kasvaa semmoinen, miten mä sanoisin, Alien-leffojen tyypillinen naispää hahmo. Ei olla ihan Ellen Ripley's vielä tässä kohtaa, mutta jos nyt jatkoa tällä useampikin tulee, niin ehkä me sieltä päästään siihenkin jossain kohtaa. Sitä ne varmaan tavallaan myös yrittää, että siitä tehdään uusi Ripley, mutta Ellen Ripley oli jo ensimmäisessä osassa, se oli aika badass siellä niin mun mielestä, että kun hän nyt on vähän sellainen, ei niin badass vielä. Ja sitten tosiaan niin se minun mielestä, että se oli tosi harmi, että nämä on niin liian nuoria nämä hahmot minun mielestä. Että kyllähän se juoni perustui siihen, että heidän siihen, että he haluavat pois sieltä niin ja parempaa elämää, ettei tarvitse ikuisesti olla siellä niin, mutta jotenkin minä olisin vaan halunnut vähän varattuneempaa hahmoa sinne näin, kuin jotain 901210 avaruudessa. Niin, mulla tuli mieleen, kun mä katsoin, niin mulla tuli mieleen tämmöinen pikkusen liian teinikauhuleffa siinä, koska liian teinei päähahmot. En mä nyt suoraan sano, mutta siis ensimmäinen joku Scream tai just tämän ajan tiedän, mitä teit viime kesänä. Tämmöiset, missä on teinit ja sitten on se kauhuelementti siihen. Tai no toki kaikki vanhat slasher-leffatkin, mitä kasarilla tehtiin. Niin aina ne teinit ja sitten niillä sattuu ja tapahtuu. Niin tässä on vähän liikaa just se, että olisi ehkä pitänyt olla edes kaksi hiukan vanhempaa hahmoa siitä niin kuin mukana, niin se olisi toiminut. Toki tässä on niin kuin ihan sinänsä se tarina, niin kuin sanoitkin, nämä nuoret on jossain Weyland Yutanin pimeällä kaivosplaneetalla työskennellyt. Iso korporaatio kohtelee kaikkia ihmisiä kuin roskaa ja pakottaa ne olemaan siellä töissä, vaikka niin kuin olisi pitänyt ansaita jo se pois pääsykin, ja sitten nämä nuoret sitten lähtee, ne löytää tämmöisen hylätyn avaruusaseman sit taivaalta, ja sitten siellä olisi ehkä mahdollisesti välineet pois pääsyyn, ja sitten sinne mennään, ja no, ilman spoilereita, niin jotain siellä sattuu, kyseessä on kuitenkin Alien-leffa. Jotain. Kyllä. Mutta se on yksi asia, mistä myös tykkäsin tässä leffassa. Tässä tulee tosi hyvin näytetään se taas kerran, millainen se Weyland Yutani firmana on. Se on häikäilemätön ja sitten se käyttää ihmisiä lähes niin kuin täysin orjana siellä heidän kaivosplaneetalla. Ja just tämä Rain, mitä se... No, pieni spoileri ehkä se, että sen piti päästä pois ja sitten onkin, että joo, ei, sori, että sulla onkin vielä näin monta työtuntia jäljellä, että se tekee 5-6 vuotta vähintään lisää tässä firmassa, että etpä pääsekään, niin siitä tuli, ja ei nyt puhuta spoilereista, mutta jotain muutakin siellä on, mikä taas tulee mieleen tämä ihana yritys, miten mahtava se on, ja miten he ajattelee. Niin mä tykkäsin just siitä. Tulee paljon semmoisia lisää vanhoja niin kuin Alien-leffa-asioita, sellaisia, mitä niissä paljon niin kuin on aiemminkin totuttu näkemään. Kyllä. Sen lisäksi niin kuin, kuten mä sanoin, että miten tämä leffa tuntuu samanlaiselta kuin ensimmäinen Alien, ja ehkä
Aliens, mutta sitten tässä on just semmoinen, miten tämä niinku näyttää, tuntuu, kuulostaa sellaiselta hyvin samanlaiselta vielä. Tässä niinku, tämä avaruusasema, planeetta, ne on niinku synkkiä, kolkkoi, se avaruusalus on semmoinen likainen, sitten niinku, se näyttää samanlaiselta kuin alkuperäisissä leffoissa. Se teknologia on futuristista, mutta silti se näyttää vähän sellaiselta vanhaa ja niin kuin meille sitä kasariajaa ja niin kuin high-tech-teknologiaa, niin se tuli semmoinen hyvä fiilis. Sitten jos miettii näitä Ridley Scottin esiosaleffoja, Prometheusta ja Alien Covenantia, niin niissä on tosi niin kuin se high-tech skifi niin kuin juttu, että ne kaikki näyttää tosi sellaista futuristiselta, vaikka ne sijoittuu niin kuin ennen näitä. Ja sitten näistä näyttää taas sellaiset vähän niin kuin vanhanaikaiselta, niin tämä on paljon maanläheisempää ehkä skifi, niin kuin mitä tässä on. Joo, tosiaan se retrofuturistinen ilme siellä niissä tietokoneissa ja niissä äänissä ja niissä näppäin äänissä ja niissä kaikissa, mitkä oli siinä ykkösessä, niin minä rakastan todella paljon. Ja sitten siellä avaruusasemalla ne interiöörit, siellä ne ovet on samanmuotoisia ja siellä on niitä pehmeitä muotoja ja kaikkea sellaisia hyvin retroja sieltä ensimmäisestä osasta, niin tämä oli erinomainen juttu oikeasti, että ne on tehnyt sen tälleen näin. Ja minusta tämä elokuva tuntuukin sellaiselta Alien 1.5. Ihan niin kuin, ja tuntuu jopa, no tavallaan niin tämä on ihan hyvä, todella hyvä niin jatko-osa siihen, niin siinä kun sitten Aliens jatkaa sitä Ripleyn tarinaa, että tämä vie sitä ensimmäisen elokuvan toisella tavalla sitä tarinaa eteenpäin. Joo. Että me saatiin elokuva, mitä kukaan ei varmaan ottanut, mutta me on tosi iloinen, että me saatiin tämä näin. Ja joo. Sieltä jotain sellaisia, kun me katsoin tuon Alienin tässä näin tällä viikolla, niin aina minulla tulee yksi kysymys sieltä mieleen, että mikäköhän tässä nyt menikään tolleen noin, mitä tuolle yhdelle jutulle sitten tuolla noin käy. Ja nyt me saatiin vastaus tähän näin. Puhutaan vastauksista hetken päästä. Mutta mä tykkään siitä, että Fede Alvarez, sillä on tietoa selvästi, millainen kuuluu olla Alien-leffa. Se on tosi paljon ottanut sitä samaa niistä alkuperäisistä ja nimenomaan ensimmäisestä leffasta. Ja no, puhutaan sen verran, tässä on yllättäen xenomorfeja ja vähän facehackereitakin. Ja ne näyttää just niin kuin pitää, ne on tehty tosi tyylikkäästi, praktikaaleilla efekteillä vielä, ei ole digimonstereita, tekee kivan pikku lisän siihen, että on niinku kunnolla, niinku, ei mennä aina sillä niinku helpoimmalla, mitä tosi monesti tänä päivänä tehdään, vaan nähdään vaivaa. On hienoa, että Hollywoodissa on niitä elokuvan tekijöitä, jotka tykkää tänä päivänäkin vielä ja vannoo sen praktikaalien efektien niinku nimeen. Ja hienoa, että Alien-leffa siinä käytettiin. Mä vähän epäilin alun perin, että tätä alettiin tekemään, että tulisiko tässä, käytetäänkö tässä sellaista, mutta kyllä ihan selkeästi näin oli, ja kyllä näitä behind the scenes materiaalejakin on nähty, mitä he on oikein itse tehnyt näitä. Ja sitten se on mainittava, että H.R. Gigerin sitä vähän niistä Alien lorea tavallaan, niin sitä näytettiin tässä lisää ja se oli upean näköistä mun mielestä. Et kun sehän perustuu noihin sukupuolielimiin miehen ja naisi H.R. Gigerin taiteessa on hyvin paljon siellä niin. Ja tässä näki muuten yllättävän paljon tietyssä kohtauksessa siellä. Kyllä. Joo, kyllä. Mitäs sitten piti sanoa? Piti sanoa sitä, että tämä leffa on aika paljon myös semmoinen vähän niin kuin fanipalvelusleffa. Tässä on jopa tuttui vuorosanoja aiemmista leffoista. Että tässä niin kuin viljellään ihan vuorosanojakin sama. Tässä tulee vähän, joku sanoisi leffateatterissa, kun leffa loppu, jäätiin siinä vähän istuskelle, katsoa lopputekstiä, että tulisiko sieltä jotain vielä. Ei tullut, sen verran spoilataan. Mutta joku siinä takaa sanoi, että tämä on vähän semmoinen, mitä Force Awakens oli Star Warsille. Että
että mennään niille tutuilla asioilla, mistä fanit niin kuin varmasti tykkää. Mä en sanoisi, että se on huono asia, koska mä tykkään Force Awakensista, mutta niin kuin, mä oon siinä linjoilla, että tämä kyllä tekee myös jotain yllätystvistejä, mitä sä et varmasti osannut odottaa, että tässä tulee, ja semmoisia, mistä kaikki fanit ei välttämättä tykkää. Ihan samaa mieltä kyllä. Että minulla katkesi ajatus nyt ja mitä. Ei se mitään. Siirrytään eteenpäin. Onko sinulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa ennen kuin hypätään pikkusen puhua oikein niin kuin spoilereiden kerran? Mitähän? Minulla ihan rehellisesti katkesi nyt ajatus, mitä minä olin sanomassa. Mennään vaan sinne spoilereiden puolelle sitten vaan. Hyvä, mahtavaa. Tehdään semmoinen. Eli mainitaan vielä arvosanat tähän väliin. Annetaan jotain pientä arvosanan tynkää. Jos on semmoiset, jotka ei ole tätä leffaa vielä nähnyt ja haluaa silti katella tai kuunnella tätä, niin kuule myös arvosanan ennen kuin hypätään sen spoileriosioon. Niin, mitä sä antaisit arvosanaksi tälle leffalle? Ensikatselun perusteella 4/5 tähteä on minun pisteet. No niin, eli varsin hyvä leffa siis. Kyllä se kipuu sinne kolmanneksi parhaaksi. Kolmanneksi, joo. Todennäköisesti. Mä itse annan arvosanan numero tänään 4/10, niin mennään edelleen sillä, niin se on, mä sanoisin ehkä 8/10. Ei se huono ollenkaan. Mä tykkäsin tosi paljon, mutta mä sanoisin, että olisiko tämä listalla sitten 4. Eli mä sanoisin, että eka Alien, sitten Aliens, sitten mä sanoisin, että Prometheus ja sitten tämä. Prometheus nyt voi aina siinä sanoa, että jotkut sanoo, että onko se Alien-leffa. Se on vähän siinä tässä, miten se aina viettii, mutta joo, Jyrillä on hyvä tähän. Tähän näin, niin minulla on vinkki, että jos ihmiset vihaa Prometheusta ja Covenantia, niin mieluummin katson nämä 2 elokuvaa vähän niin kuin rinnakkaistodellisuuden tapahtumina, että ne ei ole siihen Loreen kuuluvaa taustaa. Koska jos se kuuluu sitten siihen Loreen, niin sitten se minusta ei se ole hyvä, että David on sitten luonut ja sitten tavallaan ihminen on luonut sitten, tai parantanut nämä xenomorfit. Niin jos ajattelet tuolle rinnakkaistodellisuudessa Android-elokuvina, missä on xenomorfeja, niin sitten saa paljon enemmän niistä. Ja niin kuin mä olen aina sanonut, että kun Ridley Scott tykkää selvästi androideista, niin miksi se teki Alienille esiosan, kun olisiko pitänyt tehdä vaikka Blade Runnerille jatkoa tai esiosan, olisi päässyt leikkimään androideilla, olisi tehnyt Alien-leffa xenomorfeista, mutta ne on näitä. Eli arvosanat on annettu, niin puhutaan sitten vähän spoilereistakin, koska tässä leffassa on jotain sellaista, mistä täytyy ehkä vähän spoilereinkin puhua. Eli nyt sitten, jos ette ole leffaa vielä nähnyt, niin pauset päälle ja Kipin Kapin leffateatterin katselemaan tämä ja sitten jatkatte meidän höpötysten kuuntelua, niin ette sitten spoilaannu, eli lähdetään spoilereihin. Mä haluan heti ensimmäisenä tarttua siihen sun rinnakkaistodellisuusjuttuun. Ihan hyvin sanottu, mutta tämä linkittää tämän koko jutun suoraan tähän Prometheukseen ja Covenanttiinkin, mikä oli pieni yllätys meikäläiselle. Mä en olisi osannut arvata, että sitä asiaa tuodaan mukaan. Eli tarkoitat siis ihan viimeistä kohtaa? Niin siis, joo, mutta siis siinä, no joo, spoilataan sen verran, että tässähän tulee tämä eräs androidi sieltä mukaan, eli hyvin Ian Holmin näköinen, hyvin Ash-mäinen tämmöinen androidi. Mikäs hänellä oli oliko hän Ash? Joo, Ash. Mainittiin hänen nimensä. Ei mainittu sitä niin. Ja siis taidettiin sanoa Rookiksi, olisiko ollut näin? Rook. Mutta
Upseri, onko Ashin sukunimi Rook? Onko niin suoraan, että on sama, vai onko eri hahmo sitten? En kyllä muista, mutta Rook oli jo tässä näin. Niin kuin se mainitsi siinä, niin jotain, niin sano vaan, Niin, sulla on semmoista mielessä. joo, siis hän tosiaan, hän oli joku tiedeupseeri nimeltään Rook tai jotain, mitä hän mainitsi nimekseen. Mutta puhutaan hetken päästä tästä hahmosta lisää, mutta siellä nähtiin nämä semmoiset sylinterit, missä oli sitä samaa virusta niin sanotusti, mitkä Prometheus-leffassa sit on aiheuttanut sen, että on luotu tämä, minkä pohjalta David loi nämä ötökät, niin se nähtiin jo siinä heti, ja sitten se lopun twisti monsteri, mikä kasvaa semmoiseksi hyvin Prometheus-näköiseksi valkoiseksi ukkeliksi sieltä. Niin, no ihan oikeassa oot kyllä. Joo, se joo linkittää sitten. No nyt me tarvitaan sitten joku sinne väliin sitten, mikä paljastaisi meille, mitä on tapahtunut, miten se on päätynyt sinne sitten. Ja vähän tämä kertoo siinä, niin että sitten, että ykkösessä niin Ash tietää jo, että mitä nämä on sitten. Niin. Mm. Että se tietää, että tällaisia olentoja on olemassa ja se täsmälleen tietää, mitä se on tekemässä. Ja Weyland-korporaatio tietää kanssa täsmälleen. Niin, kyllä. Eli tämä niinku, yllättäen linkittää vähän niin kuin kaikki nämä leffat niin kuin keskenään kuitenkin. Se ensimmäisessä on paljon mysteerejä, niin tämä vähän avaa niitäkin tuomalla mukaan just asioita tästä Prometheuksesta ja Covenantista, mikä oli mun mielestä pikkusen yllättävää, että ne toi sen. Sen lisäksi saatiin se, että tässä oli tämä Ash Rook-androidi mukana, mikä oli myös semmoinen, kun siellä näkyy vaan niin kuin ensin mentiin sinne, siellä oli androidi mahalla, ja mä sanoin, kun toi näyttää vähän, ei sitä näytetä ollenkaan, se on tyyppi, mikä siellä on, ja sitten kun ne vetääkin sen tyypin sieltä lattialta ja kytkee ylös, niin mä sanoin, aha, okei, joo, selvä. Olin yllättynyt. Olin myös yllättynyt ja sellainen, kun fanipojalla nousi karvat kyllä pystyyn, että yes. Vaikkakin se CG ei ihan ollut mitään top notchia, mutta Ei. että muuten kuitenkin oli todella mahtavaa, että ne on ottanut sen hahmo siihen vaikka digitaalisessa muodossa ja tälleen näin, mutta se oli juurikin sellainen oikealla tavalla Ashmäinen. Joo, Ian Holmhan kuoli 4 vuotta sitten, ja että on niinku, tässä on käytetty sitä, mitä on tehty niinku aiemminkin joissain leffoissa. Star Wars Rogue Oneissa esimerkiksi tuotiin Tarkin takaisin, vaikka näyttelijät oli aikaa sitten kuollut ja näin. Että tässä on ollut joku, joka on tehnyt niin sanotusti nämä kohtaukset ja sitten on tehty tietokoneella näyttämään nuorelta Ian Holmilta, eli juuri sopivalta siihen Alien ykkösen jatkumoon. Mä sanoisin, että tämä voi olla asia, mitä joitain ehkä häiritsee, varsinkin se digitaalisena tämä hahmo ei ollut mitään paras, mutta mun mielestä leffa muuttui heti paljon paremmaksi, kun me saatiin tähän tämä Rook Androidi. Tämä oli yllättävä lisä, ja sitten se semmoinen kunnon häikäilemätön Weyland Yutani androidi siihen mukaan pyörittää showta, ja hän oli yrittänyt tehdä sitten niinku, tällä Prometheus-viruksella luoda ihmisistä ylivertaisia, koska ihmiset on heikkoja ja sairastuvat ja kuolevat ja mitä vaan, niin hän oli yrittänyt siitä sitten, että nyt me tehdään tämmöinen niistä kovempia tyyppejä. Ihan se ei sitten mennyt niin kuin ehkä oli suunniteltu, mutta hyvin semmoinen alien-mäisellä twistillä mä kyllä sanoisin. Se oli tosi hyvä kyllä. Ja pakko vielä mainita sieltä sitten, kun mainitsin, että aina kun me katsoo Alienin
Ja minä mietin, että tuo xenomorfi lähtee avaruuteen. Mitä sille käy? Mm-hmm. No, nyt me tiedetään, mitä sille käy. Kyllä, kyllä. Mutta oliko se sitten jotenkin siellä, kun se on avaruudessa, niin jotenkin mikä sisällä se oli sitten? Onko se... Niin tuleeko siihen sitten jonkunlainen niin kuin koteloitumisvaihe? Suojeleeko se niin kuin itseään niin sanotusti? Sehän on täydellinen Mm, mekanismi. kyllä. Niin mä tykkäsin, eli tästä voi myös suoraan olettaa, kun alussa nähdään, kun siellä on Weyland Yutanin tyypit, niin ne alukseen lentää tai jotain, ne poraa irti sieltä, niin tästä voi suoraan olettaa, että oli just se täsmälleen ekas nähty alieni, ja te jatkaa sen tarinan suoraan, koska sitä sanottiin jo aikaa sitten, että tämä sijoittuu just ykkösen ja kakkosen väliin. Ja niin kuin sä jo aikaisemmin sanoit, niin tämä on vähän niin kuin Alien 1.5, ja niinhän tämä on nyt, näin voi sanoa näissä spoileriosuudessa ehkä, että tämä oli aika hyvin sanottu. Ja se oli hienoa, kun siinä se alussa, että siellä tuli Nostromo luki siellä, niin ai vitsiläinen ne fiilikset siinä, niin, mutta Mm. ainut mikä minulta vähän häiritsi siinä, niin että kun se lähti aika vauhilla sieltä ensimmäisessä osassa sinne avaruuteen, niin miten Mm. hemmetissä se on pysynyt siinä yhdellä alueella sitten niiden muuten avaruusromujen kanssa 20 vuotta. Niin. Se oli sellainen pikku virhe minun mielestä. Joo, nämä on ehkä näitä sitten On ne miettinyt sitä, että miten se... niin, tässä on joku, mitä me ei hiffata ehkä tällatti normaaleina katsojina, että pitää avata tämä asia ja katsoa, että siinä on joku, vai tuleeko ne heti sinne perään ne tyypit ja hyppääkö se siitä niin kuin, hiukan eteenpäin? Itse asiassa minä mietin sitäkin, että se on todennäköisempää, että ne tulee melko pian sen räjähyksen jälkeen ja sitten siitä menee sitten se 20 vuotta eteenpäin. Että se kuulostaa Niin, jotenkin niin kuin fiksummalta ja niin. Kun siellä mahdolliselta. sit, niin, sit kuitenkin kun nämä on tämä Romulus, Remus avaruusasema, niin miltä koko homma sitten niinku jatkuu, niin sielläkin on tehty jo testejä pidemmän aikaa, niin, niin voisi olettaa, että olisiko se sitten aikahyppy sen jälkeen tapahtunut. Se vähän niin kuin myös tapahtuu, kun se on alku, ja sitten se hyppää seuraamaan näitä päähahmoja, niin kuin, tai no, päähahmoja ja kaikki näitä muitakin, mitä tässä näitä ihmishahmoja sitten enemmän, Kyllä. niin ehkä siinä voisi olettaa näin. Mitäs muuta mun piti sanoa? Missä kohtaa me mennään siitä ihan viimeiseen kohdasta? No, otetaan saman tien, anna tulla viimeinen kohta. No niin, se hämmentää minua niin, että mikä ihme se engineer xenomorfi oikein oli. Niin. Siis, se oli, minä kyllä tykkäsin siitä toisaalta, mutta minä olisin luullut, että se nainen olisi muuttunut jotenkin hirviöksi. Minä otin, että se Niin. muuttuu niinku sellaiseksi Niin. No, mutaatioksi siihen. tässä Mutta oli sitten kun siis, se oli, niin, niin kun tässä oli se, se että oli hahmo oli raskaana. mm, Hän otti sitä, kun hän oli haavoittunut sitä supermömmöä, mitä tämä Ash, sanotaan Ashiksi, vaikka ruukki se kai oli, niin oli siellä kehittänyt, niin sitä kautta hänen syntymätön lapsensa muuttuisi jostain syystä tämmöinen engineeriksi, mitä näissä Prometheus Alien Covenantissa oli. Siis näähän oli luonut tämän mömmön, mutta ei kai kenestäkään silti niitä olisi pitänyt muuttua. Se ei ole hirveän niin kuin, se on sinänsä loogista, jos ajattelee. Joo, mä ymmärrän, että siitä on tuotu se puoli siihen mukaan ja nähdään nämä, mutta niin kuin mikä aiheuttaa sen, että sit se muuttuu. Onko se just, että kun siihen, se on niin kuin, sitä kautta David loi nämä xenomorfit, niin onko myös, että jos sen yhdistää ihmiseen DNAhan, niin sieltä tulee takaisin tämä niin engineer,
lähdetäänkö tässä taas hakemaan sitä luomusta kysymystä, että onko oikeasti niin, että tuleeko ne ensineerit kuitenkin ihmisen kehittänyt, kuka on ne synnyttänyt niin sanotusti, kuka on ne luvannut. Lähdetäänkö me taas Niin. hakemaan sitä, mitä tosi paljon Prometheus ja Covenantissa oli tämä luomistarina, kuka on luonut ja kenet. Joo, näin oli. Niin se jää minut miettimään, että oikeasti, että onks ne engineerit niin sitten osa xenomorfia, vai onks xenomorfit osa engineeriä, vai hyvin hämmentävää, ja toivottavasti tähän nyt saadaan tässä joskus jotain selvyyttä, tai sitten se saatetaan vain jättää tuollaiseksi pieneksi mysteeriksi. Villiveikkaus. Tämä lopun yllätystvisti, mun on sitten vähän kaksijakoiset mietteet, koska niinku, mä tykkäsin sinänsä siitä, että meillä tuli joku uudenlainen, tämmöinen niinku örrimörri pahis siihen, mutta sitten sama myös se, että tarvittiinko me jotain sellaista. Meillä on xenomorfi kuitenkin, tarvitaanko me jonkunlainen uusi versio, mutta sitten taas se, niinku, että no sentään jotain uutta vähän myös mietitty, ettei aina mennä. Niin mä en osaa sanoa, että loppumietteet, että oliko se hyvä asia vai oliko se huono. Että se on vähän niin kuin, se on täydellisessä tasapainossa, se on hyvä ja huono asia, että niin, tasapainottaa toisiaan. Mä tykkäsin ja en tykännyt siitä. Joo, vähän samaa mieltä, että se ei ollut ehkä tarpeellinen ja toi tosiaan lisää kysymyksiä. No onneksi niitä kysymyksiä ei hirveästi luotu nyt niinku aiemmista esiosissa luotiin. Että Joo, se oli, pitää paketin paremmin hanskassa sellatti yksittäisenä tai niin kuin sellatti, että ei tarvitse jättää auki satoja kysymyksiä, tulisiko jatko ja sitten menestyy vuodesta eikä tukka jatko. ihan samaa mieltä. No nyt kun puhutaan spoilereista, niin mä haluan myös mainita sen, kun mä sanoin, että Andy-hahmo on tosi mielenkiintoinen, mutta sitten siitäkin tulee mukava tämä twisti, kun siihen tulee tämä niin sanotusti päivitys mukaan, ja sitten siitä tulee vähän tuommoinen Weyland Yutanimaisempi, niin se oli asia, mikä teki tästä hahmosta niin kuin vielä paremman mun mielestä, koska sitten se oli niin kuin semmoinen kunnon ristiriitainen hahmo, että niin kuin se on ollut ensin semmoinen lempeä, semmoinen hiukan vinksahtanut, reistaileva kaveri, ja sitten yhtäkkiä se tulee se paha korporaatiokoodi taas, mä tykkäsin niin kuin siitä, ja sitten lopussa taas, kun se pääsee siitä pois, ja sitten tämä uusi pahis mörrinkäinen hyökkää, ja Andyl käy vähän heikosti. Kyllä mulla oli älkää nyt perhana sitä oikeasti. Se oli ainut hahmo melkein, mikä tuli semmoinen pikkuinen, että älkää nyt sitä. Come on. Ja kaikki muut, mitä kuoli, ne oli vähän sellaisia, tiedätkö, niitä perus Alien sivuhahmoja. Joo, aivan sama. Täytyy Xenomorfikin nyt lahdata siellä porukkaa, että muuten on Alien. Joo, ja siellä tosiaan, siellä alkupuolella tosiaan se oli ihan pirun hieno se kuitenkin, kun se tuli sieltä rinnasta se chestbursteri, siellä takana oli se röntgenjuttu ja miten se on näytetty. Ja se oli kyllä tekemällä tehty juttu kuitenkin, että minä ootinkin, että ja olihan tämä nähty trailerissa tämä kohtaus, mutta nyt se näkyy kokonaan, mutta oli se hieno oikeasti. Joo. Ja sitten että me unohda, niin tosiaan kun siellä näytetään, miten se xenomorfi tavallaan syntyy siihen viimeiseen muotoon, se tulee sieltä naisen sukupuolielimistä ulos. Et siinä on niinku todellakin kunnioitus sitä H.R. Gigerin ohjaa siellä ja se oli hieno. Sellainen niinku tunnelmallinen ja hitaasti tehty. Ja oli. Näyttävä. Ja mä tykkäsin siitä, kun siitä tulee just semmoinen niinku kunnon Alien kauhufiilikset, kun siinä näkyy se, ja ne yrittää päästä pois sieltä huoneesta hirveän pakolla ennen kuin se syntyy sieltä, kun toinen kaveri yrittää vetää sinne sähköön hirveän vauhtia, ja sitten jos se kuoli, ja no yllättäen se ei kuollut, vaan se lahtaa sen siihen heti perään, mutta se oli hauska, kun me nähdään myöhemmin sama xenomorfi, niin silloin Otta, mikä vielä
vetää pikkusen sellaista sähköä siitä, että se niin kuin jäi vaikuttamaan kaveriin. Joo, mie en itse asiassa huomannutkaan, mutta jossain YouTube-videossa oli just tuossa sähköjutusta oli jotain juttua, että no, sitten kun minä seuraava kerran katson sen, niin minä osaan sitten tämänkin jutun sitten yhdistää sinne. Joo, se tulee siinä niin kuin hissikohtauksessa selvästi esiin, kun ne menee sinne loppupuoliskoon, että siellä on se selvästi samannäköinen, että siinä näkyy, kun se tulee tämän päähahmon kanssa hyvin alienmäisesti, se tulee siihen viereen sellaisesti tuijottamaan, niin Joo, ja se hissikohtaus, se kanssa minulta vähän häiritsee, että minkä takia se pelasti sen Reinin. Se otti sen kiinni ja laittoi sinne rappusiin, ja sitten se alkaa vasta. Niin, siis... Mikä se, siis minä ajattelin, että minä siinä kohdin ajattelin, että se nainen, milloin se otti sitä mömmöä, että niin, se olisi muuttunut. Niin, minä ajattelin heti, että se on se. Mm-hmm. Sama, koska miksi se Alien olisi sen pelastanut? Niin se oli vähän hämmentävää. Oli. Ja sitten se kuitenkin hyökkää niin kuin kimppuun sellainen, että sekin pitää niin kuin hoidella. Tosi outo. Mä mietin sitä ihan samaa siinä leffassa, että mitä? Nyt mulla vuorostani katkea ajatus, kun mä tästä sanoin. Miten mä olin sanomassa? Tulee hyvää podcast-sisältöä, kun molemmat miettii. Niin, olin sitä sanomassa, että mun mielestä, mä en ole ihan varma myöskin, kun siis trailerihan kertoisi jo sen, että täällä oli paljon niitä facehackereita, koska niitä oli siellä niin kuin ollut. Mistä tuli se mukava kohtaus, kun niitä on siellä aluksella. Varsinkin se, kun ne yrittää laskea huoneen lämpötilaa ruumiin, niin kuin, että ne olisi samalla ja ne pystyy näkymättömän mennä. Se oli tosi hyvä semmoinen pikku creepy kohtaus siihen, kun ne yrittää mennä. Sitten siellä on kaveri, joka huutelee radioon yllättäen, niin tuli mukava semmoinen fiilis, semmoinen niin kuin kauhuleffa fiilis, mutta tämä ei ollut hirveän sinänsä niin kuin pelottava, jos niin kuin, tästä jäi vähän laimeeksi siinä mielessä. Mä olisin halunnut vähän enemmän, niin kuin, ja mä olisin ehkä myös, tässähän siis Xenomorphin tappaa porukkaa, mutta sekin jäi pikkusen, niin kuin, mä olisin kaivannut hiukan enemmän sitä, että oltaisiin niin kuin nähty sitä Xenomorphien hyökkäävän ihmisten kimppuun. Ei siellä ollut hirveän monta ihmistä, joo, mutta niin kuin, jotenkin se jäi siinä, ja sitäkään ei hirveästi, tämä leffan ikäraja ei ollut niin korkea kuin mä niin kuin odotin. Että niin tämähän on K16 vaan. Oliko tämä Jenkeissä R-rated vai onko tämä myös alhaisempi? Meidän epäilen, että tämä olisi alhaisempi, koska niin tämä ei vaikuttanut ihan niin suoraan sellaiselta R-rated kamalta, koska siitä jää vähän ehkä semmoinen kunnon eilimäinen verimässäily vähän niin kuin puuttumaan. Joo, ehkä tosiaan, niin onhan tuo vähän erikoisia nykyisin, että K16 ja 30 vuotta sitten tämä olisi ollut K18 suoraan kyllä tämäkin, mutta että ei sellainen, minä olin fiiliksissä koko ajan siellä, mutta ei tämä pelottanut, että se oli varmaan jännittävin kohtaus just se, että mennään hiljaa siellä, niin ja koko teatteri oli ihan hiljaa ja kukaan ei syönyt mitään siellä, niin sen huomasi, että kaikki keskittyi siihen. Niin Joo. Mä sanoisin myös, että tässä olisi lopulta, mä oletin, että se olisi kuitenkin ollut vähän niin kuin ykkösen linnun, että olisi ollut yksi xenomorfi, mutta niitäkin sitten oli siellä yllättävän monta kaveria ehtinyt jo tulemaan, ja sitten niistä päästiin matsaamaan. Mun mielestä oli hauska ideana, että ne sanottiin, että sä et voi asetta käyttää, koska muuten sä puhkaset sen rungon, koska me ollaan ihan alhaalla. Niin sitten se keksii, että hei, mutta mehän vedetäänkin toi painovoimajuttu, mikä tässä aikaisemmin mainittiin. Niin sitten mä voin lahdata niin se niiden syövyttävä veri jää sinne ilmaan vaan pyörimään. Ja sitten
vähän ehkä siihen, että oliko hölmö, kun sitten me lähdetään menemään ja leijumaan ja yrittää väistellä niitä siellä niin kuin vielä happoa, ettei ne syövy siihen. Joo, se oli kyllä ihan hyvä kohtaus ja hyvä keksintö. Ja okei, myönnetään, se oli kans ihan jännittävä sellainen siinä, että vähän niin kuin, tuohon nyt oli aika tyhmä temppu, mutta sitten toisaalta tähän oli aika hyvä juttu, että saatiin sitä jännitystä siihen sitten tällä tavalla. Ja tämähän nyt oli selvästi sieltä Aliensista sitten, että siellä on tosi monta niitä xenomorfeja tulee ja niitä sitten lahdataan kunnolla. Ja Kyllä. Selvästi yhdistetty just ne kaksi ensimmäistä oikeastaan, ja vähän sitä esiosameininkiä sit, sen kyllä. juonen kannalta myös sieltä. Ja kuten mä vähän puhuttiin ennen kuin nauhoitus lähti päälle, niin mä vähän odotin, että tuleeko David sieltä vielä jostain niin kuin esille. Että, niin kuin, siinä vaiheessa, kun me lähdettiin näkemään tätä virusta, mikä sitten on luonut niin kuin nämä xenomorfit ja tänne. Sitten mä melkein odotin, että tulisiko tänne joku semmoinen David vielä mukaan menoon. Oliko sinulla jotain muuta, mitä sä haluaisit mainita vielä tästä leffasta? Oliko minulla mitään, mutta tietysti me ollaan pätkiä nyt. Me ollaan aika hyvin käyty täällä näin jo monta kohtaa sieltä läpi, että ei tuu mieleen oikeasti. Joo. Ei mullakaan nyt tuu. Mitäköhän, olisiko jotain, mitä meillä jäi mainitsematta? Kyllä me puhuttiin, kyllä varmaan kaikista puhuttiin, mitä mäkin olin ylös muistinpanotäkkiseltä ainakin laittanut. Mutta kaiken kaikkiaan mä tykkäsin, että tässä oli hyvä se semmoinen alkuperäisen Alien fiilistä. Näyttää ja tuntuu samalta silti pienillä twisteillä, ja niille, jotka on ne alkuperäiset nähnyt, niin meillä on mukana tämä Ian Holm Ash-hahmo, tai millä nimellä ikinä olikaan, eli onko se sama vai eikö se ole sama hahmo, niin ainakin samanlainen androidi, niin se oli hyvä semmoinen fanijuttu. Niin kuin mä sanoin, täällä oli ihan vuorosanojakin, mitä oli selkeästi otettu aiemmista leffoista. Tämä voi olla välillä myös sellainen leffa joillekin, että sen takia ei tykkää. Ja sanoisin, että kyllä tämä on leffa, että mä haluan kuitenkin nähdä tämän uudestaan. Ei tullut sellainen fiilis, että niin kuin, en mä katso tätä koskaan uudestaan, vaan kyllä mä haluan ehdottomasti nähdä tämän uudestaan ja katsoa vähän ja just vähän niin kuin tutkii, että hetkonen, olisiko täällä jotain sellaista, mitä mä en huomannut ekakatselulla ja joku asia, mikä ehkä linkittää vielä lisää niin kuin niihin aikaisempiin, joku semmoinen pikku easter egg sieltä tai tuolla. Ja mä kyllä viihdyin ehdottomasti tämän parissa, vaikka tämä ei ihan lunastanut täysin odotuksiin, mitä mä odotin, mutta mä odotan silti jatkoa täällä kuitenkin. Kyllä tämä oli sellainen, että mä haluan nähdä jatkoa, että me päästäisiin, koska no yllättäen tässä kuolee oikeastaan kaikki muut hahmot, paitsi tämä Rain sitten lopulta, niin kyllä mä niinku odotan, että nyt me nähdään lisää tämän Rainin tarinaa, koska se jää kyllä kutkuttavasti auki sellainen, että mitä tästä tulee ja mitä ne keksisi seuraavaksi tälle hahmolle, kun tämä niinku edesottamukset, mitä se koki, niin jos niinku, tästä eteenpäin tarina jatkuu, niin mitä niillä on sitten? Tuoksi ne sen millä tavalla esiin? Vieläks sieltä jostain on tätä Prometheus-virusta niin kuin, mukana siellä, vieläkö sitä kautta saadaan sitten yritetty tuoda uudestaan super-ihmisiä niin sanotusti, vai mitä on. Ja mua huvitti leffas, kun jossain vaiheessa, kun oli Alien Romulus, tai se just se, niin kuin Aliens usein on ehkä, varsinkin näissä Prometheus ja näin, niin aina se aluksen nimi on se leffan nimi, kun oli niin kuin Prometheus, oli Covenant,
tässä oli Romulus, mutta sitten kun mentiin sinne aluksi, niin nähtiin, että se on kaksi, niin kuin se on Romulus ja Remus. Mä heti ajattelin, että ahaa, seuraava leffa on Remus, ahaa. ei välttämättä olekaan sitä. Joo, minä haluan vielä, minun piti laittaa ylös, että minä unohan, niin eli minä tuosta lopusta hahmoista ja niistä lainauksista, niin se lainaukset eri elokuvista, niin se oli hyvä ja se oli huono juttu. Niin kuin ollaan käyty läpi, että se oli funikamaa. Se oli siinä mielessä, että siinä on ne kummatkin hyvät ja huonot puolet ja tykkäsin joka tapauksessa. Hahmoista, niin olisi tosiaan kaivannut niitä sellaisia niinku parempia hahmoja. Niinku ykkösen hahmot, ne jäi kaikki mieleen. Kaikki jäi mieleen. Ne on niin hyviä. Kyllä, kakkosessa sitten, kyllä nekin jää mieleen ilman muuta. Hyviä hahmoja, vähän sellaisia karikatyyrisiä, humoristisia sellaisia sotilasjuttuja, mitkä oli silloin aikanaan niin muotia tehdä tuollaisia. Ja onko edelleenkin noissa jenkkileffoissa vähän sellainen. Mutta tässä sinulle nyt ei oikeasti jäänyt mitään hahmoista. Vähäs. Paitsi sitten Ian Holmi siellä. se oli, ja sitten se Andy hahmo, niin se oli. Niin, nyt jäi mieleen Ian Holm, koska se oli mielessä aikaisemmin, niin on helppo ottaa hyvä hahmo. Ja yllättäen androidit jäi parhaiten mieleen. Mikä muuten miettisin sitä, että ensimmäinen leffa silloin aikanaan, kun on tullut, siinä paljastuu, se on yllätystvisti, että tämä hahmo Ash on androidi. Niin minkä takia nykyään näissä leffoissa aina jankataan se heti alusta tulee selväksi, että tämä tyyppi on muuten androidi. Kattokaa, se ei ole ihminen. Nyt kun mä katsoin just viimeksi Prometheuksen Covenantin, ja nyt tämä kaikissa näissä varsinkin on heti se kertoo heti, että tämä tyyppi tässä on androidi. Kattokaa nyt sitä oikeasti. Näytetään. Tässäkin näytettiin heti alussa, että okei, se on viallinen, silloin täällä niskassa tämä juttu, ja kerrotaan, tämä on androidi. Me osa vihaa sitä ja näin. Miksi se pitää heti kertoa? Miksi et sä halunnut yrittää sitä uudestaan, sitä niin kuin samaa twistiä ehkä, tai niin, että se kerrotaan vasta joskus myöhemmin? Pitääkö olla heti niin kuin se, että joo, tämä on androidi, tietäkää tämä asia. Onko se liikaa muuten toistoa, että me yritetään uudestaan tehdä? Kuitenkin nämä toistaa niin paljon itseään aina, niin minkä takia tämä asia, tätä ei lähdetä sitten yrittää uudestaan twistinä, vaan se on aina kerrota heti alussa, että ei muuten, tämä kaveri on androidi. No se voi olla tietysti, kun siinä ykkösessä on se, kakkosessa on alussa, ettei tiedä, että Bishop on androidi. Se käy ilmi vasta siinä, kun sitä puukko hippaa tekee siellä, niin sitten Elleni hyppää aika kauas, että helvetti. Mutta en tiedä, että ne on jotain ratkaisuja, mitä ne on varmasti miettinyt aika kauan siellä. Niin. Ja tosiaan vielä haluan siitä lopusta sanoa, että kun tämä loppui samalla kuin ykkönen, tämä loppui samalla kuin kakkonen, niin mie en ehkä pitänyt, että se loppuu samalla. Sama. Olisi melkein niin vaikka toivonut, että se räjähtää sen aseman mukana oikeasti. Että ei olisi tullut onnellista loppua, mutta olisi sit saanut sille jonkinnäköisen mun ratkaisu, kun tätä toistoa. Niin. Mutta tietysti ja sitten kun tässä on just se, että no Covenanttikin loppuu siihen samalla, niin kaikissa on se juttu, että ne pääsee pakoon siitä, ja sitten yllättäen siellä onkin vielä jotain. Niin se näkee niin kaukaa siinä vaiheessa, kun sä katsot sen leffa, että okei, no ne lähtee sati. Niin, mutta tehän jäi auki, se yksi on piru vielä vetänyt itsensä sitä mömmöä, että oikeasti pitäisi meidän nyt taas sitä käydä läpi, niin kuin näissä kaikissa muissakin leffoissa. Niin kuin me katsojana ei tiedettäisi enää sitä, että täällä oli. Olettaako ne aina, että kaikki on unohtanut sen? Varsinkin, kun sitä käytetään joka leffassa sitä samaa kikkaa. Kyllä, mutta näistä Alien-leffoista, niin 3 antaa lopetuksen, 4 antaa lopetuksen. Että on siellä kuitenkin 2 lopetusta saatu. On siis, ja
Niin ja nelonen on kaiken lisäksi semmoinen leffa, että se on myös, koska kolmonen lopettaa sen tosi hyvin sen niin kuin, Ripley-tarina sellatti, ja sitten nelonen tuleekin ja sitten Ripley on takaisin, ja sellatti, että what? Mutta mä tykkään nelosesta, se on hyvä. Mun mielestä on hieno twisti, miten se tulee takaisin Ripleysiin. Mä tykkään jotenkin aina nelosesta. Se on, Kyllä, se on hyvin, hyvin hienoa skifiä, oh, hieman outoa ranskalaista huumoria. Jeunetti siellä, oliko Jean-Pierre Jeunetti ohjannut joo. sen, niin ja siellä on myös niitä muutama ranskalainen hahmo, tai ainakin yksi näyttelijä siellä, niistä sen vakiokalustoa, ja sitten se kloonausjuttu oli silloin hyvin pinnalla silloin se 90-luvun lopulla, niin, ja se on aina kiehtonut kanssa, et Joo, siellä on iso paikka sydämessä tuolla mm, Resurrectionilla. joo, ja Resurrectionis, senhän on kirjoittanut Joseph Whedoni, niin kyllä mä niinku, voi olla herrasta tänä päivänä mitä mieltä tahansa, mutta sen verran paljon aikanaan tuli Pafeja ja Angeleita kateltu, että kyllä siellä on selvästi vähän semmoisia samantyylistä niin kuin Whedonmaista myös kirjoituksen puolella. Joo, onhan se nerokaveri, ei siitä, että se on vaan, että ei ole mikään maailman paras ihminen ilmeisesti ollut, että siinä mielessä harmi, jos ei enää tee mitään, ei pääse tekemään, mutta omalla tietysti käytöksellä, niin, Hmm. mutta siis Buffy ja Angeli, niin nehän on näitä, mie rakastan edelleen niitä, ja ne on niitä, mie rakastan vampyyrijuttuja, elokuvia ja sarjoja, niin ne on siellä hyvin hyvästi täällä sydämessä kyllä molemmat niistä. Ja sitten Dollhouse on loistavaa. Ja sitten sanon nyt, Serenity oli se elokuva ja sitten se Firefly, Firefly, kyllä, hmm. sekin on erittäin hyvä oikeasti. Legendaarinen, kyllä, kyllä. Kyllä. Ja unohtamatta tietenkin Marvel-puolelta 2 Avengers-leffaa Whedonilta, niin Ja sekä sitten se Agents, Agents of S.H.I.E.L.D. yes, minusta se on tosi hyvä. Ei ensimmäinen kaus vielä, mutta sitten kun se lähtee kakkosesta eteenpäin, niin mie tykkään tosi paljon siitä sarjasta. Mä pari Mm. kertaa kattonut, ainakin 2 vai 3 kertaa kattonut sen läpi. Oho, tiukka. Meikäläinen Se. Marvel-hullunakaan ei olisi. Mä en ole saanut vieläkään aikaisemmin sitä vikaa kautta katsoa. Se jäi jostain syystä mulla kesken silloin. En mä tiedä, oliko siinä jotenkin sitten vähän niin kuin ähky. Sitten tapahtui jotain, kun se tuli Disney Plus aikakaudella, niin kuin sellattiin. Niin jotain tapahtui, että mulla jäi se. Ja tämän muistaa aina aika ajoin, että kato, mä en ole muuten tätä vieläkään katsonut loppuun. Tässä varmaan katsoa. Mä vaan en muista, mihin kohtaan mä jäin sillä sarjassa. Kaikki sanoisivat, että joo Disney Plus, mutta mulla tuli uusi käyttäjätili sen aloittamisen jälkeen. Mulla ei varmaan ole sitä, että mihin kohtaan mä jäin. Mä en sitä varmaan aloittanut silloin uudestaan. Mutta se siitä. Hei, kiitos Jyri, että pääsit mukaan juttelemaan Alieneista. Mä tiesin, että herra tykkää Alieneista. Ja toivottavasti päästään joku kerta juttelemaan yhdessä jostain muustakin. Siellä hän vilauttaa jo sitä, mistä me alun perin piti puhua, eka kerran tuli juttu, koska Jyri on myös kova Kevin Smith-fani, niin meillä oli aikanaan juttu, että ehkä pitää joku kerta Clerksseista jutella, tai ehkä muutakin Kevin Smithia jutella. Sieltä uusiakin on tuloillaan taas, niin ehkä päästään siinä kohtaa sitten viimeistään juttelemaan. Mainitaan nyt vielä Jyrin YouTube-kanava Leffaholisti J, elokuva Loki, sieltä löytyy leffa-arvosteluja, ja sullahan oli toinenkin kanava. Joo, Jyri Jin videopelit, se on aika uusi vielä, mutta on sinne tullut jo 40 tilaajaa tälleen parissa kuukaudessa, ja itse asiassa sinne on tullut melkein 30 tilaajaa tässä kuukauden sisällä, niin se on yllättävää. Eli tässä meinasi tehdä taas sisältöä sille viikonloppuna, mutta sinne tulee pelailuja, pelijuttuja. Alien-peli. Tuleeko Alien-peleistä? Niin, olen miettinyt sitä, ainakin sitä Isolationia, että uskaltaisiko kokeilla sitä vihdoinkin, että
En vieläkään pelannut. No, Pitäisi pelata. joo. Mie tykkään, se on varmaan ehkä vähän liian jännittävä, koska siinä tavallaan pitää olla piilossa ja juosta karkuun ja siinä ei hirveästi pysty ammuskelemaan siellä. Niin mä tiedän, joo. Se on aina paha, siksi mä en ihan varma, että haluan. En ole vieläkään pelannut tänä päivänä. Nykyään vähän liian vähän tulee muutenkin pelailtua, mutta Kyllä, se on vähän niin kuin Outlast-peli, jos olet pelannut, että se oli ihan hirveä kokemus. Mie se kerran, mie striimasin itse asiassa ja sitten kun minä aloitin striimaan, niin onhan pakko tää pelata loppuun asti. Ja kyllä minä se pääsin läpi sitten, mutta olipa kokemus. No niin. Täytyy ehkä itse jossain kohtaa testata. Mutta kiitos oikein paljon ja palataan taas ensi kerralla jonkun seuraavan leffon merkeissä. Yes, kiitos, että kutsuit. Oli kiva käydä. Noniin. Yes. Moro. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen bittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.